Me ollaan nyt tultu asentamaan geosäkkejä. Tää geosäkki on valmistettu suodatin kankaasta, missä on sitten sisällä lekasoraa. Ja ennen kuin näitä itse säkkejä päästään latomaan, niin tietenkin tänne on salaoja sepeliin tehty salaojat tänne pohjalle. Sen jälkeen laitetaan suodatin kangas tänne alle, että toi helma menee sinne ensimmäisen säkkirivin alle ja sen jälkeen niitä päästään sitten latomaan. Tähän ensimmäisen säkkirivin ladonta-suuntaan vaikuttaa toi salaojan etäisyys tuolta anturasta, eli täällä toi salaoja menee täällä aika ulkona, niin me ladotaan nämä säkit tänne poikittain, mutta silloin jos se menisi anturan vieressä, niin silloin nämä pystyisi laittaa tähän pituussuuntaan. Tää toinen kerros me ladotaan kanssa tälleen lappeelta, eli me saadaan parikymmentä senttiä korkea kerros. Tällä me saadaan säädettyä tää säkkien korkeus ton maankoron kanssa tasoihin. Eli tällä pystytään katsoa se plus miinus 20 senttiä, että se natsaa tohon maan korkoon. Tää geosäkkihan on 80 senttiä pitkä, 40 senttiä korkea ja 20 senttiä paksu. Ja tämähän on todella kevyt lato, kun tää painaa vajaa 20 kiloa. Tätä sokkelia vastenhan pitää tietenkin olla patolevy ja sitä vasten sitten ladotaan näitä geosäkkejä. Nythän tämä patolevy sitten estää kosteuden pääsyn tonne rakenteisiin ja sitten tällä geosäkillä saadaan erinomainen pystysalaojitus aikaiseksi. Ja näitä geosäkkejä menee tässä ladonnassa vajaa 5 säkkiä neliölle. Näitä säkkejä kannattaa latoa tuommoisella pienellä limityksellä, niin silloin ne pysyy paremmin pystyssä tässä seinällä ja niitä on helpompi latoa. Uudiskohteissahan tietenkin aina suunnitelmat on jo valmiina, mutta silloin jos on korjauskohde, niin kannattaa sinnekin ottaa rakennesuunnittelijalta suunnitelma. Silloin se on huomattavasti helpompi toteuttaa se koko projekti, kun salaojista kaikista löytyy korot valmiina ja muutenkin tietää, että kaikki tulee oikein tehtyä. Näillä geosäkeillä on hyvä veden läpäisyys ja näillä saadaan myöskin hyvä lämmöneristys aikaiseksi. Ja sen jälkeen kun nämä säkit on ladottu oikeaan korkeuteen, lähdetään tätä suodatin kangasta nostelemaan tänne ylös ja jotkut laittaa sen rimalla tänne kiinni. Me laitetaan nyt sitä tänne säkkien taakse vähän vaan, että se pysyy. Sen jälkeen lähdetäänkin tekemään sitten maatäyttöjä tänne ja tää on siinä mielessä näppärä tuote, että täällä olemassa olevia kaivuumaita pystytään käyttämään tässä. Eli ei tarvitse tehdä suuria maanvaihtoja, kun se pystytään se vanha kaivuumaa laittaa suoraan tätä suodatin kangasta ja näitä säkkejä vasten. Nythän me tehtiin tämmöistä uudiskohdetta, missä on tämmöinen korkea kellariperustus, mutta täällä pystytään hyvin tekemään myöskin matalia perustuksia. Ja tämmöisissä korjauskohteissa, missä esimerkiksi salaojat korjataan, niin tää on hyvä tuote siinä mielessä, että ei tarvi niin isoja maanvaihtoja tehdä. Nämä geosäkit toimitetaan tämmöisissä suursäkeissä ja näitä on helppo liikutella siellä työmaalla esimerkiksi kaivinkoneella tai jos se työmaa on jo siinä vaiheessa, kun tämä toimitus tulee, että siellä on kaivannot auki, niin silloin ne pystytään hiiapilla nostamaan suoraan sinne kaivantojen viereen, niin sieltä ne on sitten helppo latoa sinne seinän viereen.